me ollaan huomattu, että vanhukset ovat usein yksin kotona. Siksi me aloitetaan tehdä tällainen projekti, jossa laitetaan vanhusten kanssa ruokaa, pelataan erilaisia pelejä, pidetään seuraa ja hyystiä. Ollaan tekemässä jauhelihan keittoa, mihin tulee perunaa, porkkanaa, sipulia ja tietysti jauhelihaa. Sinne kyllä. Jää hyvin tuo täällä. No niin. Miten sinä haluat leikata? No, arvet näkyville ja sitten toi niska pikkusen uhkisemmas. Okei. Se on valmis. Mun on jo koskaan ennen aikaisemmin mies leikattu. Onko tää hyvä? On. Sopiva. Joo. Ihanalta. Aika tuli nätti. Osaan sitä hyvin pesä tukaa. Sitäkö sä pesit? Joo, pesin. Pelattiin noitten kanssa haljasta. Me syödään sitä, mikä tuli. Niiden kanssa oli kiva jutella ja koko mobiilit on tosi mukavia. Sitten noin tytöt teki ruokaa. Uusi kokemus mulle, että mä opin kyllä aika paljon tästä. No, tää on tosi... Tää on tosi huomavaa, että me autetaan. Ja se on ollut tästä kiva. No kiva päivä oli tää päivä. Nyt näkee nuoriakin.